Ja taas lähtee vihapuhe hysterian vastaisen taistelun videoosa XYZ Y, Z tai jotain sinne päin. Siis mä en ole edes halunnut tähän asemaan, mutta ei voi mitenkään enää vaan seisoa tumput suorana ja seurata vierestä, kun siis oman elinaikani massiivisin ihmisten perusoikeuksien loukkaukseen pyrkivä kampanjointi on käynnissä. Joka ikinen päivä tulee jostain tiedotusvälineestä aina uutta tutkimusta ja tietoa ja paniikkia siitä, kuinka ihmisten sananvapaus on uhka demokratialle. Ja tämä on aivan pöyristyttävää, aivan pöyristyttävää hölynpölyä. Pannaanpa asioista taas vähän mittasuhteisiin. Mittasuhteisiin. Poliitikot on saanut aina ihan aina karkea ja törkeä kansalaispalautetta. Mä muistan, kun Eero Heinaluoma kertoi mulle aikoinaan äh, tota studion lämpiössä, että ennen vanhaan tappouhkauksia kuunneltiin puhelimessa aina pari tuntia päivässä ja sitten jatkettiin töitä. Tämä netin törkypuhe on aika kaukana loppujen lopuksi tästä. Monissa maissa poliitikot joutuu pelkäämään henkensä edestä joka ikinen päivä. Mä en tarkoita sitä, että on kuin Kongon demokraattisen tasavallan epästabiili poliittinen tilanne olisi mikään ihanne. Ei, se ei ole sitä. Mutta tämä asia ja tämä ongelma täytyy asettaa mittasuhteisiin. Se on täysin epärealistinen ja naivi ajatus, että julkisessa työssä voisi välttyä törkyltä. Sellaista ympäristöä ei ole olemassakaan, jossa kaikki halukkaat uskaltautuisivat ehdolle. Se ei voi olla mikään ihanne. Tätä voisi periaatteessa verrata siihen, että, et jos ei siedä verta, niin sitten ei voi olla kirurgi. Se on vain kerta kaikkiaan näin. Tai sitten on mentävä karaistamaan itseään jonnekin ensin. Ja mitä korkeammalle politiikan portaita mennään, sitä todennäköisemmin alkaa törkyä ja vihaa tulla. Ja kun Donald Trump sai todennäköisesti päivässä enemmän törkyä ja vihaviestejä, kun Suomen kuntavaaliehdokkaat on saanut tähän mennessä yhteensä. Ja niin saa Joe Bidenkin ja kuka tahansa erittäin korkean poliittisen vallan käyttäjä. Ja niin sen kuuluu mennäkin. Se on itse asiassa aika hyvä mekanismi, siis tietyllä tavalla hyvä mekanismi, koska se toimii jonkunlaisena siedon mittarina. Tässä puhutaan nyt kuitenkin niin kuin minimaalisimmasta mahdollisesta poliittisen vainon muodosta, josta ei nyt voi edes vainoksi kutsua, koska sen saa loppumaan napin painalluksella näin. Mute, block, filtereitä, ihan mitä tahansa. Kaikkeen olennaisinta tässä nyt kuitenkin on se tapa, jolla, jolla totta, tätä sinänsä kaikkeen julkiseen työhön, myös politiikkaan. Sinne sisään rakennettua mekanismia, eli tätä törkypuhetta silloin kun sananvapaus valitsee, millä sitä vastaan ollaan taistelemassa se tapa. Ja se tapa on puheen kriminalisointi. siihen ei missään nimessä pidä suostua ei missään tapauksessa, koska se ei ole minkäänlaisessa oikeassa suhteessa siihen ongelmaan, jota ollaan torjumassa. Ei minkäänlaisessa, siihen missään nimessä ei pidä suostua. Jos haluaa taistella netin törkypuhetta vastaan, se on erittäin ok. Se on jopa toivottavaa, kunhan ei ehdota sanavapauslakeihin kiristyksiä. Siis itsehän olen henkilökohtaisesti tietysti sitä mieltä, että Suomen tätä kriminalisoidun puheen alaa pitäisi pienentää eikä suinkaan kasvattaa, mutta se voi olla esimerkiksi videon XYZÖ-aihe.